Monet kysyy, että kuinka paljon niitä Alexander-tunteja sitten tarvitaan. Tai kuinka usein niitä pitäisi ottaa. Mäkin kysyin tätä aikoinaan ekalta opettajaltani ja sain muistaakseni vastaukseksi, että riippuu tapauksesta. Jotkut käy kerran viikossa, jotkut kerran kuussa, jotkut kerran vuodessa ja jotkut silloin tällöin. No, mä päädyin tämän perusteella käymään itse korkeintaan kerran vuodessa silloin tällöin. Tämä perustui myös mun omaan ajatukseen, että tämä on mentaalinen juttu, joka pitää vaan itsekseen ymmärtää. Mun kokemus oli alkuun vahvasti se, että tässä on kyse siitä, mitä mä itse teen tai en tee. Ei opettajan, käsistä tai sanoista. Joo, mä olin jäljillä, mutta nyt itse tuhansien tuntien jälkeen sanoisin kyllä, että tämä on hyvin kokonaisvaltainen juttu ja mulle opettajana olisi tosi mielekästä, että oppilas ottaa tunteja tiheästi. Silloin me saadaan yhdessä rakennettua jotain. Alussa tarvitaan yleensä paljon tunteja. Sitten kun perusta on kunnossa, niin tunti viikossa tulisi mun mielestä riittää huomattavaan kehittymiseen. Jos on täysin rehellinen, niin tunti kuussa tai harvempi sykli voi musta tuntua vähän veden kantamiselta kaivoon. Sitten taas toisaalta kaikki on plussaa, yksittäiset tunnit tuo hermostollista rauhaa ja antaa kyllä oivalluksia oppilaan arkeen. Ja joo, raha ja aika on rajallisesti, enkä mä opettajana osaa myöskään ennustaa, miten oppilas kehittyy. Mutta on hauskaa, että Alexander-oppilaiksi tulee keho- ja mielenkäytön ammattilaisia, urheilijoita, tanssijoita, meditoijia, monenlaisen asian osaajia ja totuuksia löytäneitä. Sitten me aloitetaan nollasta. Aiempi työ näkyy ihmisen jollain osa-alueella, silti jokaisen kokonaisuus on sotkussa. Ja työtä riittää. Meissä kaikissa on kuitenkin potentiaalia. Välillä on käynyt niin, että tulee hyvin tavallinen ja vaatimaton toimistotyöläinen, joka on yllättävän responsiivinen ja luontaisesti inhibitiokykyinen. Yhtäkkiä tämä ihminen tajuaa, että hänellä on supervoima jättää itsensä rauhaan. Se ei ole vaan koskaan tullut esille, sitä ei ole pidetty voimana, ei tässä yhteiskunnassa. Oli meidän tilanne mikä hyvänsä, niin tämä on kuin kitaran soiton harjoittelu. Ei lasketa tunteja. Keho, mieli, sielu, itse on se kitara. Ja me halutaan soittaa oikeansuuntainen ja suuruinen jännite, vaivaton rytmi ja välinpitämättömyys soraääniä kohtaan.